Ei, se on ihan sallikin ihan sama. Naista vaan tiellä, kun miehet rupeaa roukkaan. Ei, ettei sitä tunnistaa, että tuota kummakin sama. Minähän ei nyt ole ihan sama. Se on kyllä huomattu, että Vinha on niinku... Pikselille riitti. Me ei tuossa... Mitä pikseli on? Ja kaksi vai kolme kertaa, että sä pääsit tarpeeksi lähelle siiliä, että se puree. Onks toi... Se olis Sputnik. Niin, mun mielestä kinnalauluja. Ei noin innokkaasti. Kuli rupee, onks sä niinku... Näyttää sille, että kohta tulee niinku... Saadikka niin miestä, että kohta niinku tulee... Ruppee kato kosiskelemaan, aika hurja. Sputnik on kyllä ihan hullu. Hulemmat kosissa. Miehet kesken. Mm. Sanomasta meidän. Ootte te kyllä. Ihan hurja. Mikäs siinä? No nyt on kyllä. Tää on kiikkeä. Tää on kyllä. Helvettiä. Kauankohan ne jaksaa, et mennä tuota ympyrää tossa käsin? Vinhalla ulkoiluttaa jo selkeesti. Tää on niinku, jos tonne pääsi sä. Vähän kurkki vaan, mitä sinä löytyy. Pikseli meni nyt mukaan karkeloin. Pikseli meni tuonne pussiin. Pikseli on silleen hankikaa huone. Aika hurja. Hittikään nyt, kun ne kaikki kolme meistä on samaa tuossa kesken. No niin, pyörässä. Niin ja jan. No niin, hyvä, että yhteisen sävelen löysitte. Mikohan sen savataan niinku siilille? Ei tai olla väliä, onko tyttö vai poika. Siis panisin. Minä sanon sen nyt. Et jos tuonne vähän pääsis. Se ei pane, joka valkkaa. Herra, jeistäkö nyt kiikkeitä tunnelmaa? Niin, klikkas niinku heti. Heti klikkas. Tää voisi jatkaa tätä koko illalla. Niin, varmaan. Kumpikaan ei lopeta. Kumpi taipuu. Mä oon nyt niinku pari minuuttia kuvannut tästä. Niin. Ja pitkä video. Eikä loppua näy. Kohta loppuu. Muistikortti tuolta. Pisen näille tonne ryhmään tästä pätkä. Täällä on pikkuja ollut jo tässä vaiheessa. Tähän on hyvästi. Tulee tässä vaiheessa, katsotaan mihin tää kehkeytyy tähän. Onnatti on yhtä innokkaita. Niin. Voisi, että taitaa olla Vinhaa ihan hiippaa. Niin, se on jännä, kun se ei yhtä piikkiä. Koska toi on kyllä... Sputnik on ihan nyt siinä innossa tuolla. Niissä tähän vaan kiihtyy tää homma. Joo. Nuora vähän nauru. Aika moista. Kumpikin haluaa päälle, mutta se ei oikein toimi, kun kumpikaan ei suostu olla alla. Että... Oliko homostelu illat näkyy? Tää kunnon orkiat. Jäi tommoseen ikihuppi. Ei, vaihtakaa suuntaan väliin. Mistä me pääsee käsin? Tää ihan sekaisin se on edelleen tosta jo, mutta... Mietin vaan, että kuinka stressaavaa tai että jos pitää niinku lopettaa. Jotain. Niinku mutta siis ei minäkään näytä silleen, niinku, että se on mitenkään... Vähän kuin kanarialintut huutelee. Niin. Ja jos mä vähän tuosta pääsin. Jotain siellä teki ja toi Vinha tuolla niinku alla. Menee tuli. Ihan kiihkoissa on. Herranjestas. Mistä vaan paistaa. Kohta pitää varmaan erottaa. Ei tästä tuu mitään. Se jää viivittämään. Se ei onnistu se homma ihan. Ei ihan noin onnistu. Ei, te olette molemmat poikia. Te ei oikein... Pikseli meni tuonne, että ne oli kiinni. Ei jännä, kun pikseli ei edes mene niin ääni. Eikö se meni piiloon ja lutkuttaa omaa kikkeä? Äkkiä ottavat soundit on nyt. Niin se varmaan menee, koska en se niinku katselemalla mitään irti saa kohua ja näkee. Haistaa vaan ja niinku kuulee ton. Tekehän sillä opettaa. Kyllä se on näköjään elukoissakin muita. Vinha vähän sai taas. Onhan niitä kaikissa lajeissa. Vinha sai. Nyt se lähti selkeä. No niin, nyt riitti.
itselleen, että ei.